Tänään mä aion koittaa, toimiiko Marseille-saippua oikeasti shampoona. Ja no, ainakin sen verran taustaa Marseille-saippuasta. Eli kyseessä on kasviöljypohjainen saippua, eli täysin vegaaninen tuote, joka toimii, tai ainakin luvataan, että se toimisi kaikkiin mahdollisiin kodin saippuan tarpeisiin. Sä pystyt pesemään sillä tiskejä, laittaa pyykkiä, käyttää yleispesuaineena, mutta jotkut käyttää sitä ihan oikeasti myös shampoona ja sitten vartalon pesuaineena. Ja mä oon itse pessyt aiemmin pyykkiä ja just silkkiä villavaatteita Marseille-saippualle ja se on vaikuttanut ihan toimivalta hommalta, oon tykännyt kovasti, mutta hiuksia en ole kyllä aiemmin tällä pessy. Marseille-saippua on tosiaan kahta eri variaatiota, on vihreätä ja sitten on valkoista. Ja valkoista Marseille-saippua käytetään yleensä kodinhoitoon, koska mä en tiedä miksi se on jotenkin jämäkämpää ja vähän vahvempaa. Ja sitten vihreätä käytetään enemmän kauneudenhoitoon, koska se on vähän hellävaraisempaa. Ja se vihreä väri siinä vihreässä Marseille-saippuassa tulee tosiaan siitä, että siinä on niin korkea se oliiviöljypitoisuus, että se väri tavallaan tiivistyy siihen saippuaan itseensä. Mutta sitten taas valkoisessa, niin aika usein nämä valkoiset saippuat, mitä on, niin nämä on valmistettu muista kasviöljyistä kuin oliiviöljystä. Eli esimerkiksi just kookoksesta. Yksi huomioarvoinen asia on, että tosi paljon Marseille-saippua myydään Marseille-saippuan nimellä, mutta niitä ei todellakaan ole itse asiassa valmistettu Ranskassa tai missään lähimaillakaan. Mä sanoisin, että tiedostava kuluttaja, ihan riippuen siitä, että mistä haluaa maksaa, niin löytää itselle sopivan tuotteen, kun hän osaa vähän katsoa sitä tuotteen sisällysluettelua. Onko se kasvipohjainen öljy? Onko se semmoinen kasvipohjainen öljy, jonka kanssa sä oot ihan okei henkilökohtaisesti? Koska osa Marseille-saippuista tehdään myös palmuöljystä ja niitä ei ole välttämättä sertifioitu mitenkään. Eli sekin kannattaa pitää mielessä. Mut ihan hyviäkin kopsuja oikeasti löytyy. Esimerkiksi tämä on italialainen knockoff. Eli ei todellakaan aitoa tavaraa. Aidon tavaran tunnistaa siitä, että siellä on sitten leimat molemmin puolin, joissa sitten kerrotaan. Ja mä oon kirjoittanut itse asiassa blogin puolellakin tarkemmin tästä, eli sieltä pääsee sitten tsekkaamaan ne tarkat yksityiskohdat. Mutta siinä on justiinsa se, että se on se Marseille-saippuiden valmistajaliitto, ja sitten siinä on se saippuan pitoisuus, ja sitten siinä on Savon Extra Pur tai Extra Pur, ihan vaan lukee, joka kertoo sitten sen, että siinä ei ole käytetty eteerisiä öljyjä eikä mitään muita lisäaineita, kuin vaan niitä aineksia, mitä tarvitaan siihen itse saippuan tekemiseen. Eli lähdetään koittamaan. Mun hiukset on kohtuullisen puhtaat, mutta shampoona erityisesti mikä mua kiinnostaa tässä hommassa on se, että Marseille-saippua se on aika öljypitoista. Ja jos yrittää saada hiuksista rasvasuutta pois sillä, että niihin hieroo tosi öljypitoista shampoota, niin voiko niistä oikeasti tulla puhtaat vai jääkö ne semmoisiksi lähmäsen kähmäsiksi? Elikkä we'll find out. Okei, ja nyt mä oon päästy jo näin pitkälle. Elikkä mä kävin kastelemassa mun hiukset, näytän aivan idiootilta, mutta se ei haittaa, koska nyt mä näytän ja mäkin saan tietää, toimiiko tämä vai ei. Eli ihan samalla tavalla kuin mitä tahansa palashampoota käyttäisit, alat vaan hankaamaan sitä siihen hiukseen ja päänahkaan. Katsotaan nyt, saattaa tulla vähän ronskisti. Luodaan semmonen mukava vaahto. Ainakin tää vaahtoo tosi hyvin, mun on pakko sanoa. Näin. Sitten meillä on ihan riittävästi vaahtoa keskelle olohuonetta. Ja tää tosiaan tapahtuu tässä meidän olkkarissa sen takia, että meidän ton kylppärin valaistus ei ole mikään paras mahdollinen. Nyt musta tuntuu, että meillä on aika hyvät vaahdot tulilla ja ehkä jopa vähän ronskin puoleiset. Okei, eli nyt mä oon tullut huuhtelemasta hiukset. Siinä vaiheessa kun mä huuhtelin, niin mun jotenkin semmoinen ensimmäinen fiilis oli, että tää on ehkä vähän hamppusen tuntunen. Siis ei todellakaan niin kuin, ainakaan mun mielestä jäänyt rasvaseksi, vaan ehkä juuri niin päin, että tuli semmonen niin jyty tehopuhdistus, että mä en ole ihan varma, että kannattaako tätä kauhean usein tehdä tai koittaa kotona ollenkaan ylipäänsä välttämättä. Et jos koitatte, koittakaa sitä vihreätä. Ainakin siltä just nyt tuntuu. Katsotaan, mä lisään hiusöljyä ja mä koitan harjata hiukset ja katsotaan, tuleeko tästä mitään vai onko se semmonen hirveä takkupallo, jota ei saa edes auki.
Okei, eli ainakin nyt musta tuntuu, että harjauksen lopputulos, sen jälkeen kun mä olin laittanut vähän se hiusöljy peliin mukaan, niin vaikka mä en nyt tällä kertaa käyttänyt minkäännäköistä hoitoainetta, niin se silti lähti rullaa ihan hyvin. Et vähän se oli mun mielestä niin kuin takkusempi kuin mitä se normaalisti on, mutta se saattaa johtua myös siitä, että yleensä en kuvaile videoita samalla kun pesen hiuksiani ja pesen hiuksia pää ylös alasin, vaan ihan vaan suoraan ylhäältä alas suihkussa. Niin mä luulen, että se pesusuuntakin saattaa vaikuttaa siihen, että millaiseen takkuun se meni. Mutta mun mielestä se oli kuitenkin ihan kohtuullisen helppo selvitettävä. Ja nyt, ainakin tällä hetkellä, mun mielestä se tuntuu itse asiassa yllättävän niin kuin pehmeältä, ihan okeilta. Elikkä en ole välttämättä ainakaan just nyt ihan yhtä skeptinen kuin mitä mä olin ennen harjaamista tai harjaamisen yrittämistä. Ja seuraavaksi kuivataan tää tukka ja sit me nähdään, että mitä siitä oikeasti tuli. Et onko se lähmäsen kähmäinen sit kuitenkin, vaikka se tuntuu nyt ihan okolta, vai tuliko siitä ihan jäätävä hamppu. Eli seuraava vaihe. Nyt mun hiukset on kuivat ja mä sanoisin, että mun mielestä tää tuntuu itse asiassa sittenkin aika öljyseltä. Paljon öljysemmältä kuin mitä mä kuvittelin. Kun jos tätä katsoo, niin siis mulla on sellainen fiilis, että tää on tämmönen lähmänen ja sit kun sä juoksutat sormia siitä läpi, niin se on just vähän niin kuin olisi laittanut joko liikaa hiusöljyä tai että olisi niin kuin vahaa hiuksissa. Sitten mä mietin, että onko tää nyt, että teekö mä itse jotain väärin, mikä on aina mahdollista. Ja joku muu saa toisen näköisiä tuloksia, mutta ainakin niin kuin mun mielestä tää on siinä vaiheessa, kun se jöpöttää noin nätisti, niin ei mennyt ihan putkeen. Voisin sanoa näin päin, että jos sulla on lyhyehköt hiukset ja et halua käyttää hiusvahaa, niin sit kansis koittaa tätä, koska tää on tämmönen luonnon kosmetiikkaan lukeutuva vaihtoehto. Mutta musta tuntuu, että ainakin mun kylppärissä tää on enintään vartalonpesuun ja sheivaukseen tarkoitettua tavaraa, mutta en mä kyllä hiuksia tällä enää pese.